Eri puolilla maailmaa on jonotettu Harry Potter-kirjasarjan viimeistä osaa. Englanninkielinen versio tuli virallisesti myyntiin kaikkialla maailmassa tänä aamuna. Suositun Harry Potter-kirjasarjan viimeinen alkukielinen osa on tullut myyntiin tänään. Harry Potter and the Deathly Hallows tuli kauppoihin samaan aikaan ympäri maailman, ja niinpä sitä sai Suomessakin kello 2 aamuyöllä ainakin Tampereella, Oulussa, Kirkkonummella, Hämeenlinnassa ja Lappeenrannassa. Täällä Helsingissä jonotus oli hieman pidempi, sillä kirjakaupat avasivat ovensa vasta 7. Mistä asti olet jonottanut? Torstai keskipäivästä. 12.08. Euroopassa suurinta Potter-juhlaa vietettiin Lontoon Piccadillyllä, vaikka jonoja löytyy kyllä miltei jokaisesta maailmankolkasta, aina Sydneystä Tokioon ja Berliiniin. Kirja on ainakin tällä haavaa yli 320 miljoonaa kappaletta myyneen Potter-sarjan viimeinen. Ton uusin Harry Potter käsissä, miltä se tuntuu? Ei sitä vielä edes käsitä, että se on viimeinen kirja, kun on ottanut kohta 7 vuotta kumminkin, ei pysty ymmärtämään, että se on vihdoinkin päättynyt. Se on uskomaton tunne. Tää on niin ihana tunne. Onko se samalla myös vähän ehkä haikea tunne, kun sarja loppuu? Voi olla. Kyllä on suomalainen vielä tulossa jonotukseen. Suomennosta saadaan odotella vielä ensi maaliskuuhun.